pakota, se on kirjoitusta. No se osaa hypätä. Eikö se tullut? Lukkaa, miksi se tullut? Luka ei kiinnostaa mummu. Varo. Joo, mä oon astunut sielän päälle näköjään. Tää on sun puukkokin. Miten se tehtiinkään? Hyvä kun tultiin. Luka tykkää syödä sitä ruohoa. Siinä on sitä teräväkärkistä. On paljon vettä, liikkii nopeasti. Tosi helppo liikki. Joo. Ui, jumme. Kasku tästä ei ole kukaan muu tullut noukkimaan. Ei koskaan. Eikö? Suomalainen tykkään ostasi. Niin joo, torilta. 7 € litraa. Mm. Meป่ามึงเหยียบมุนแอบยับเราก็เหยียบมุนดังน้อยใหญ่ตาเปียนี่ดิสะปาเลียนไม่นางแห่ยังล่ะคะ ถ้าหนูเก็บเนี่ยหรือไม่จะเก็บเอง เดี๋ยวแม่เก็บหรือหนูจะเก็บมันจะถ่ายวิดีโอสิมาเก็บอย่างน้ำดากคนสินี่มันเหม็นดีเหม็นดากเนี่ยโอติคาโตตมาtosi kaunis Mä jätän vielä äiti pienet tänne. joo Kuinka kokoista otetaan? ei tarvi vaan tänä pon idea No onhan se hyvä, ne kasvaa isommiksi. ui เดี๋ยวมันสิเก็บให้อีหลาเป็นผู้ตัดตีนเด้อลูกเด้อเป็นอย่างที่จะเขายังยุ่งเขาบินเขาปากบ่นี้มือบังเอาTääkin sisään aina mustika paljon eikä poimia. Joo, no tää on hyvä paikka näin lähellä tietä. Eikä riittää on kova. Ai joo. Tää on hyvä paikka. Mä laitoin, onko tässä on noin. Ota sen. Ei kun on leikattu, mun ei ole tässä vielä leikattu. Tuu tänne, missä sä mii? Tästä. Joo, mä ottaa vaan tomman ja sä leika itse. Ai, otatko se video nyt, kun mä leikkaan? Joo, miksi ei? Vai mitä sä tarkoitit?เก็บกวางไว้จ้ะเก็บกวางไว้ให้ป้าแล้วมาตัดตีนแล้วเราทำความสะอาดไปเลยแม่ป้าเก็บกวางไว้ตัวสีเก่านี่จ้ะธนพลเป็นนายก No. Apua. ใหญ่อีหลีเด้มันสวยมากเลยนะแฮ่ คนบ้าเจอกัน Olitteko te käynyt tässä vielä tänä vuonna? ei vielä vaan tulee katsoa poimia hä? On mutta me odotetaan on isompi ja säätää sulle tää paikka on helppo poimia täällä ei on monta paikkaa on muuakin